pitkällä. Pitkällä on hän, jossa samaan aikaan kukoistavat syvä nöyryys ja arvokkuus, viattomuus ja kaiken kokeneisuus. Pitkällä on hän, joka näkee pahuutensa ja istuu sen kanssa samassa pöydässä. Joka päivä, joka sekunti, hyväksyen sen, rakastaen sitä kuin omaa lastaan, mutta ruokkii vain hyvyyttään. Pitkällä on hän, jonka olemuksessa saa levätä kaikki, mitä on. Kaikki itsessä, kaikki maailmassa, sillä minä olen elämä itse ja maailma elää minussa ja minä maailmassa. Julia Kuu.